Mut ne kyllä ne edellisiin Dark Souls-peleihin callback-skinit on kyllä... I don't know. Ne olis aika bangerit. Tiedätkö Kyllä mulle Soler kelpois. Niin. Ja mä voisin olla Sun, bro. patches. Oh shit. Bloodbornen patches. Vitu mäkki. Me käytetään vitun loading screenia, miksi toi viimeitä tuolla puolella väliin vittu on vasta pelaamaan. Mä oon mennä nukkumaan kohta vittu. I'm a bird. Niin. Eiku tää. What's the thing with the kaupunki? Siellä on, no jotain se puhui jostain aseen dupliceittaamisesta, mutta en tiedä. What? Nandette. Klippa toi. Nandette. Noniin. Mitä? Ja fuck du min klippaa toi. Mulla on koko vitun rekordaus tai koko vitun sessionin rekordaus päällä. Nandette. Clip that! Clip that! Clip that! Nani? Au! Thrusting sword. Thrusting sword. Pois. Joo, mä vedin ihan vitun Legendary Pool yhdestä Evergaalis, sieltä tuli Ancient Dragon. Joo. Se oli semmonen jumpscare. Juu, vedetään tää, sitten ei keritty. Mä kuolin. Biggest bird down. Don't worry baby, I'm Kyllä here. me kerrotaan tää nopea vetää, niin sit sieltä tulee Ancient Dragon. Ah, Don't die. Mä ultaan. ei kun mä sen I'm ulting. Tuli kyllä äänkeä vähän wasted. Hys. Niinku vitun most bum ass vihollinen ja sitten ultti siihen. Onneksi se tulee takas vielä jossain kohdassa se ultti. Noniin, takkaa rage baittaamasta. Niko! Noniin, sielläkin on yksi rage baitti. Mä en kyllä hakea ton fläskin ensin. Läskin. Niko! Mä yritän hakea mun soulea, mutta täällä on vittu Wormface. Niin. Täällä on afkaten vittu halberdin ympärille. Varmaan tappaa tää Wormface. Ei. Ei. Miks vitussa? No haluat... The night is näkee, että real. siinä on semmonen alue tossa noin. Joo. Se on joku fiksaatio noihin saatana Wormfaceihin. No aina noin vitun aina kun se näkee Deathblight. Deathblight runssi. Mennään tonne! Mato King. Ei tarvi kusta, kun ne menee mun urethra ja sitten Noniin. ei mene mun kaikki puheet sieltä. Noniin. No Mä ihan rauhassa. That's too far, man, too far. Sitten mun ei tarvi ikinä käyttää kondomia, koska niitä matoja menee mun säkkeihin ja ne syö kaikki mun mällit, kun mä produsaan sitä. Joo! This will not go on YouTube! Aina saa hävetä. Onko täällä... Mulla on Täällä on... Trolli. Madness. Rölli. Röllipeikko. Täällä on tämmönen... Ah, Mä töihin. hei, täällä on joku... Job! Hei, täällä on joku minipulli. En kyllä keritä tätä kokonaan vetää, mutta Kyllä mä sillä... jätän tähän. Jos on tuolla A-Stormissa noin vikat, niin... Miksi ei kerittäis? No kun se on siellä Stormissa se vika. Sit me ei keritä. Niin. Noikää! No way! Et huijat. Nyt I'm feeling sitten lucky. nollapotioon tähän fight. Miksi? En mä sulta kysynyt. Nyt äijä sai kyllä stroke. En mä sulta kysy.
Niko finishaa nää sun skeletonissa. Mä finishasin sen päälle. Juu niin! Päälle. Word. Oh, mummo backshots. Niin on juu. Toi ei mene Oispa julpeen. Mitä? Räjähti saatana. Kuka sitä löi noin vitu lujaa, et se räjähti Minä. tollain? Mä löin sitä mun houlia siellä. Hei! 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 Sai. Oi! Mi bomba! Noniin. Okei. Mä vähän muistan, että eri toiminnan. Siilit. Siili. Au. Au. Mitä? Millä vitolla? En voinut liikkua. Thank you. Toi on vielä helppoa vai toi ei. Varo! Mä uusaan. Toi sinne. Otan hittiin. Varo! Samaan aikaan. Tai sen jälkeen itse asiassa. Oh, Tuli bodylle. äijä oli näkymätön hetken aikaa. Okei, it's over. Tää oli mun Black Knife Assassin Bladein takia, miksi me voitettiin tää. Että me saatais tehdä jotain. Mut hei, progressia. Me voidaan sentään liikuttaa ihmisiä channeleista channeliin. En voi. Mä voin. Mulla on enemmän ihmisoikeuksia kuin sulla, jostain syystä. Vitsi, mä en tiedä miksi se on, koska sä oot todellakin vähemmän ihminen kuin minä, mutta... Joo. Master Rakebaiter. Jyy. Mut mä oon ihan vitu yllättynyt, että sulla on oikeesti niinku IRL ees niinku ihmisoikeuksia. Sä oot viimeinen ihminen, jolle kannattais antaa oikeuksia tehdä mitään. Mä oon sitten viikkoa. Ja ensimmäinen, joka abusaa niitä. Mm. Free will is crazy. Se on niinku, mä toin mun vitun työpaikalle mun Discord-huumoria, mun työkaveri ei oikein ymmärtänyt sitä. Mitä kaikkea sä menit sanoa sille? Menin sanoa, että mun kellarissa on lapsia. Se on ihan vitun järkyttyneen näköinen. Puhuttiin niinku koirien ruokkimisesta, että niitäkin pitää niinku välillä muistaa ruokkia. Ja sit mä olin silleen, että niin mä muuten unohdin ruokkia niitä lapsia mun kellarissa. Sit se oli silleen, mitä? Mihin vittu tämä tyytyy? Blind leading the blind. Oi mitä vittu. Okei. Jumpscare. Mimic troll. Lähdetään mikä erityinen on. Ei varmaan. No ei. Ai niin, sillä ei oo päätä, niin mä en voi vetää. Joo. Mut tiiäks mikä sillä on? Viekkaa. Oh, näköjään. Ei, mitä vittu. Ei. Oh shit. Oh shit. Toi vitun, okei. Oh! Sori Niko, mun piti tehdä tää ensin. Ei se mitään. Taas pitää muistaa se, että ei oo bossi, niin pitää revaa aika nopea. Tai no itse asiassa, en mä tiedä, eikä niin mikään pakkoa revaa heti. Voi vi! Noniin, Jesse, missäs buffit? Eiks? En mä tarvi mitään buffeja. Fisher in the fog. Fisher in the fog. Fisher in the fog. Pärrynsä. Hyvä pärry, Niko. Ai mä unohdin ton. Firepot. Firepot. Yeah, cause those will do some damage. Kakaa! Vois käydä ehkä Mitä? tuolla. Mitä? Se alkoi itsestään kävelee alas siitä, kun mä painoin. Mä menin ottaa tää vitu... Oho. Niin alkoi juu. Goofiaa. Ei vaan leikit. Varmaan. Ai! Ei kai.
Heti mä keihäällä in my ass. Rikottiin kaikki sun ruukkus, Voidborn. Miltä tuntuu? Ja nyt me rikotaan kaikki sun penkit. Okei. Smash. Siinä ei kestä kauan. Se on koko aika vaan perse pystyssä. Se on kyllä. How could I focus on the fight? Tässä on hyvä musiikki. Lemppari Tässä on kyllä mun lempparimusiikki. Ja mä sanoin se eka. Aina kyllä. Back in the fight, Maverick. Kyllä tää rahansa arvoinen peli. Ja teki jotain uutta. Minkä vitun rahansa arvoinen, kun sä et oo edes maksanut tästä? Niin. Jos sä klutsahit ultilla, please. Aha. Ai. Ei se mitään. Joo, nyt, Toi oli kyllä. nyt on tarpeeksi. Tää oli pitää pää. Nyt huomenna. Ei, huomenna. Huomenna. Ehkä. Kohta. Todennäköisesti. Mitä tuo oli? Vittu, ai saatana. Vittu, ei saatana.